Rautatien katu 21 ja siltä puolelta eka rappu, missä on Martina ravintola. Nähdään siinä rapun edessä. Teettekö, mä oon ihan varma, että Lampenin Timo nouraa mut pihalle. Se katsoo, että ei saa. Mari, mikä neiti tuolta on tullut tänne, ei tulla voi päästä. Ei tulla voi päästä tänne ja että mitä sen kanssa voi oikein tehdä. Ja kun toukokuussa mua pyydettiin niihin keitihommiin kehätytöiksi, niin mulla ei ollut mitään käsitystä, mikä on kehätyttöä. Mulla ei ollut mitään käsitystä koko lajista ja niin kuin nyt vasta ehkä puolen vuoden sisällä mä oon semmosen ensikosketuksen saanut koko systeemiin ja mua oikein toi otteleminen noin niinku yhtä kiinnostaa. Mutta mä haluaisin tietää, että kuinka ne ottelijat saa, tai miten ne treenaa, että ne saa pidettyä itsensä niin kovassa kunnossa, koska niiden on pakko olla, hyvä keuhallinen, on pakko olla hyvä liikkuvuus, on pakko olla niin voimatasot kunnossa, ja siis kun ne on ulkoisestikin niin hyvässä kunnossa, niin mä haluan tietää kuinka ne treenaa. Mutta voiko tän näköisenä mennä? No mutta mulla tukka sekaisin ja naama on tämmönen varikselta. No niin, mut hei, nyt mennään. Pelottaa ihan helvetisti, paskat on melkein housuissa. Katsotaan kuinka mun käy.